Joo, ilta. Katsottavasti tässä, niin tässä on tämä Lighting Kit. Light My Fire, eli tässä tullaan mukaan tämmönen puupalikka. Tämmönen. Ja tämmönen. Nämä kaksi, niin on tämmössä narussa kiinni oikein, se on tämmönen nyt irrottanut pois. Niin on helpompi. Ja tämmönen, tämä on sitten semmonen, että tuosta laitetaan tikku, mikä on puutikku läpi ja nui. Tuosta, niin sitten tullaan niinku makkartikku. Makkaratikuun saa, niin siinä tullaan kanssa tämmönen mukaan. Ja tämähän on semmoiselle erähenkiselle ja retkeilijälle varmaan tarkoitettu. Ja tällä vehkeellä, niin tällä tehdään tästä minä valaamista, on vähän tehnyt, mutta tästä kauittaa näin, niin tämmöistä puulastua. Ja se tekee tuosta aika hienojakoista puulastoa. Sitä kuovittaa sillä. Sitten puulastot siihen. Ja sitten otetaan tämä vehe. Ja tällä suohan se kipiin. Minä olen laittanut aina tuohon lastuihin. Tuohon tuo ja tällä sitten noin kipiinä. Ja sitten laitetaan tuohon ja ruvetaan laittamaan. Ja noin. Niin noin sillä saadaan sitten tehtyä se tuli. Aika kätevä systeemi. Ja tosiaan retkimiehille tai millekä miehille nyt tahan, niin tarkoitettu varmaan. Siitä se lähti sitten tuli syttymään ja saata siellä metsän siimeksiä tai missä ollaankin, niin saatettua vaikka kahvit porisemaan nuotiolle tai paistettua makkarata tai tämmönen setti meidän verkkokaupasta löytyy tätä ja näin ikkästi, mutta eipä tässä tämä kummosempi näihin kuvia tullut.